Jaha, vaikuttaa siltä, että olet löytänyt tiesi TLDR Deepin pariin. Erittäin lämpimästi tervetuloa. Tässä sarjassa mä käsittelen viikoittain yhden teidän valitsemanne aiheen ja tälle viikolle äänestitte Mikkelin panttivankidraaman. Meillä onkin tässä käsissämme sellainen tapaus, jota ei uskoisi koskaan meillä kotosuomessa tapahtuvan. Kuten jo otsikostakin voi päätellä, kyseessä oli ihan oikea panttivankitilanne. Tosin, toisin kuin Oulun lentokonekaapparin kasessa, tämä tapaus ei päättynyt vedettömästi, vaan helvetilliseen tulimereen Mikkelin torilla. Elettiin perjantaista päivää elokuussa 86 vain muutamaa kuukautta Tšernobylin ydinonnettomuuden jälkeen. Kellossa seisoi 13.40, kun huppupäinen mies astui Jakomäen kansallisosakepankkiin pahat mielessään. Tyhjin käsin hän ei missään nimessä ollut, vaan mukaan oli tarttunut katkaistu haulikko ja kassillinen dynamiittia. Kassillisella tarkoitan siis matafaken 10 kiloa, sillä hän räjäyttäisi Kallion tunnelin saakeli. No, tämä mies oli Jorma Takala. Hän on 36-vuotias helsinkiläinen saumaaja Jorma Kalevi Takala. Takala otti 12 panttivankia ja voi pojat, että tilanne oli päällä. Sen lisäksi, että se oli päällä, oli tilanne sangen poikkeuksellinen useammastakin syystä. Ensinnäkin, vaikkakin pankkiryöstö oli ollut ennenkin, tämä oli Suomen historian ensimmäinen, jossa otettiin panttivankeja. Toisekseen poikkeuksellisen hommasta tekee se, että Takala itse oli käskenyt soittaa poliisille vaatien 2 miljoonaa markkaa. 2 miljoonaa markkaa on nykyrahassa noin 650 000 euroa. Toisen lähteen mukaan pyydetty summa oli 2,5 miljoonaa. No ei siinä, kuten olettaa saattaa, kohta koko pankin edusta kuhisi poliiseja ja pikaisesti yläpuolella asuvat ihmiset päätettiin evakuoida. Pankin johtaja oli huolissaan ja varoitti kyypeleitä tulemasta sisälle, sillä Takala oli uhannut tappaa panttivangit ja tietysti räjäyttää dynamiittibäkinsä. Mitkäs ne vaatimukset sitten oli? No siis tietysti rahaa, auto ja vapaa poistuminen paikalta. Mitä muutakaan sitä voi pankkiryöstäjä tarvita? Poliisi taipui vaatimuksiin. Eipä siinä muuta kuin lähdettiin sendaa, eli suomeksi sanottuna toteuttamaan suunnitelmaa. Takalalle toimitettiin auto sekä salkku, jossa oli 1 000 000 markkaa, eli nykyrahassa reilut 300 000 euroa. Poliisille annettiin lupa ampua Takalan, mikäli hän astuisi pankista ulos. Tilanne meni kuitenkin kinkkiseksi, kun hän toki astui ulos, mutta mukanaan hänellä oli 2 panttivankia. He olivat kaikki 3 piilossa viltin alla. Eihän sellaiseen möykkyyn kukaan voi ampua. Ryöstäjä oli päästettävä liikkeelle. Huomioitavaa tässä on se, että poliisin toimittama auto ei kelvannutkaan Takalalle, sillä hän epäili siinä olevan seurantalaitteen. Hetken aikaa siinä pohdiskeltiin, että mitäs fuckia nyt, kunnes Takala tuli tulokseen ja päätti ottaa pankinjohtajan Volkswagen Passatin. On muuten komea auto, pakko sanoa. Kello oli tähän aikaan venynyt jo miltei ilta 8. Autoonaan ei astuttu yksin, vaan mukaan otettiin 3 panttivankia. 2 naista ja 1 mies. Mies, 25-vuotias jäbä, laitettiin kuskin hommiin. Kuten olettaa saattaa, pollarit karauttivat saman tien seurueen perään. Mihin hemmetissä he olivat matkalla ja miten Takala ajatteli ikimaailmassa pääsevänsä lain pitkää kouraa karkuun, varsinkaan noin vakavan rikoksen jälkeen. Ei kai siinä muuta kuin autolla karautettiin liikkeelle ja perään pärähti sellaiset reilu 20 kyypeliautoa. Jossain kohtaa matkaa Takala käski pysäyttämään bensikselle tankkaamaan. Virkavalta kuitenkin sai suljettua jotenkin pumpun, kun autoon oli tankattu vasta 8 litraa. Kyytiin joutunut pankkivirkailija Anne Hämäläinen kommentoi myöhemmin fiiliksiä autosta. Vähän yllättävästi hän kertoi, että siellä vallitsi vapautunut tunnelma. En tiedä sitten, miten vapautunut itse olisin, jos mulla olisi haulikko osoitettuna mun naamaani, mutta mikäpä minä olen tuomitsemaan. Kuitenkin tilanne kiristyi, kun poliisi sulki matkareitin bensa-asemat ajatuksella, että joskus sen löpön on saakeli loputtava. Niin ja poliisit myös kieltäytyivät antamasta uutta pakoautoa. Sehän Takalaa kismitti. Vähän kuumottava välikommentti. Kun pankkivirkailijat pyysivät Takalalta, että pääsisivätkö he ulos, Takala oli vastannut, että tästä lähdetään joko eteenpäin tai ylöspäin. Mikkelin torille saavuttaessa tilanne näytti todella pahalta. Takala pudotti autosta pihalle 1 dynamiitin osoittaakseen niiden olevan aitoja. Liikkeellä oli myöhäisestä kellonajasta huolimatta paljon porukkaa. Humalaiset heilui pitkin maita ja mantuja autuaan tietämättöminä siitä, että he olivat älyttömän panttivankidraaman näyttämöllä ihan eturivissä. Jotkut känniset jopa
taputtelivat passatin kattoa kulkeessaan siitä ohi. Olisikohan meno ollut sama, jos he olisivat tienneet, että sisällä odottaa kassillinen dynamiittia ja katkaistu haulikko? Sitä sopii pohtia. Kuten varmaan voi pohtimatta sanoa, tilanne oli erittäin jännittynyt. Kovan onnen auto oli siis parkkeerattu läänin hallituksen rakennuksen vieraan viereen. Käsiksessä lukee vieraan. Kovan onnen auto oli siis parkkeerattu läänin hallituksen rakennuksen viereen Maaherran kadulla. Neuvottelut poliisin kanssa kestivät lähes 2,5 tuntia, mutta mihinkään tulokseen ei tunnuttu pääsevän. Tai siis Takala itsehän ei mitään neuvotellut. Poliisi kävi keskustelua vain naispanttivankien kanssa. Karhuryhmän poliisi kommentoi tilannetta seuraavin sanankääntein. Olisihan sen siinä voinut päättää sen tilanteen. Oli niin helppoa katsoa kiikarin takaa. Ei olisi tarvinnut kuin vain painaa liipaisinta. Silloin se tilanne olisi ratkennut siihen, mutta kun ampumiskäskyä ei enää ollut siinä vaiheessa, kun se kaappari tuli sieltä pankista ja lähti sieltä. Tilanne kärjistyi pisteeseen, jossa Takala uhkasi räjäyttää koko auton taivaan tuuliin vieden panttivangit mukanaan. Poliisi pyyhki hikeä otsaltaan ja pyysi panttivankeja poistumaan autosta. Niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin, ja en oikein itsekään ymmärrä, että miten se tapahtui, mutta molemmat naispanttivangeista onnistuivat pakenemaan autosta. Jäljellä oli siis enää kuski ja itse Takala. Sitten tilanne eskaloitui nopeasti. Poliisi avasi tulen kohti takapenkillä olevaa Takalaa ampuen 2 laukausta. Se, mikä nostaa kulmakarvaa, on se seikka, että aluksi ei tiedetty edes, että kuka ampui ja kenen käskyllä. Kai senkin voi mainita, että poliisin toiminta torilla aiheutti suurta keskustelua ja karhuryhmän johtajan syyksi luettiin myöhemmin virkavelvollisuuden rikkominen. No oli miten oli, ja ei tätä oikein voi kauniimmin sanoa. Takala räjäytti auto. Tämä kaapattu auto on pysähtynyt poliisiautojen eteen. Nyt ammuntaa! Auto räjähti tässä Mikkelin torilla ja pärsäläiset täällä liekit lentävät. Lääninhallituksen talo on tulessa. Valtava tulimeri valtasi Mikkelin torin ja voin vaan kuvitella paikalla olleiden ilmeet. Tuut baarista joku tyller tuossa kainalossa ja silmiesi edessä auto räjähtää toiseen galaksiin. No, ehkä sanomattakin selvää. Molemmat autossa olleista miehistä menehtyivät ja siihen päättyi Mikkelin panttivankin draama. Myös paikalla olleita poliiseja loukkaantui vakavasti. Kahden poliisin ura päättyi juuri tuona samaisena yönä. Aamuyön tunteina päättynyt panttivankidraama johti 2 ihmisen, panttivangin ja kaappaajan kuolemaan. Tutkimukset onnettomuuspaikalla Mikkelin keskustassa ovat jatkuneet koko päivän. Tutkimuksia johdetaan nyt Helsingistä. Räjähdyksen paineesta autojen osia sinkoili 100 metrin säteellä. Räjähdyspaikalla näytti aamupäivällä tällaiselta. Tulipalon sammutuksen jälkeen näkymä lääninhallituksen ja Maaherran virka-asunnon ikkunoiden edessä oli tämä. Vaurioituneita poliisiautoja, kaapparin käyttämä auto pieniksi pirstoutuneena ja auton osia noin 100 neliömetrin alueella. Räjähdyksessä ilmaan pöllähtäneet rahat ja niiden kappaleet korjattiin valtaosin talteen heti aamulla, mutta etupäässä 500 asiaa on pitkin päivää löydetty ympäristöstä yli kilometrinkin päästä. Lääninhallituksen edusta 2 korttelin matkalta on edelleen eristetty uteliaita. Totisia katsojia kävi ympärillä päivän mittaan 1000, mutta illan mittaan alue on rauhoittunut. Äthermatista voi sanoa sen verran, että poliisiylijohtaja Urponen otti vastuun tapahtumista, vaikka johtikin operaatiota Helsingistä käsin. Karhukopla johtaneelle komissaariolle pärähti 6000 markan sakot kuoleman tuottamuksesta sekä virkavirheestä. No, tässä on käynyt ilmi, että kukaan ei toistaiseksi tiedä, kuka paikan päällä johti sitä tilannetta. Että sellaista. Mä en oikeasti tiedä, mitä muuta tästä voi sanoa. Olin avannut sen hänen huomaamattaan sen lukon ja ilmaisin Anitalle myös, että olen lähdössä. Poliisit näyttivät käsimerkein, että tulkaa. Ja siinä vaiheessa minä näin koko ajan, että hänellä oli se katkaisija kädessään ja hän peukalolla oli valmiina laukaisemaan nämä dynamiitit. Katsoin tätä Jukkaa silmiin ja sanoin, että lähdetään. Ja avasin auton oven ja juoksin niin kova, kun pääsin sinne nurkan taakse ja siellä poliisi otti mut vastaan ja päästiin ehkä muutaman metrin eteenpäin ja silloin räjähti.
jälleen kerran vietimme yhdessä semmoisen 10 minuuttia. Tosi kiva, kun näitä videoita jaksat katsella. Ja jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin teepä se. Se on ihan ilmaista hommaa. Ja perinteinen kivisakset paperi me lyödään sieltä. Kivisakset paperi. Ja tuolta heitin teitä paperilla. All right. Me näemme kuulkaas seuraavan kontentin parissa.